Niin. Niin, pakastin toimii hyvin. Pakastin toimii hyvin. En tiedä, onko vähän huono kuva täällä. Toimii hyvin. Odotas mä katsotaan. On se päällä. Niin. Tuli vaan. Mietin vaan tuossa niinku. Pikkasen kaiken näköistä. Tuossa taas tullut. Juolahtanut aina mieleen tulee aina. Että. Kaiken näköistä. Esimerkiksi näistä nyt tästä tämmöinen tästä tilanteesta, niin kuin, että kun sanotaan, että no, tämä on nyt tätä aikaa. Eli tätä mitä aikaa nyt on. Täytyy pitää etäisyyttä ja toisiin näin. Ja sanotaan ennustaa aika ajanvarauksista. Tuli mieleen. Näin, että kun odotas, mä katson tuon sivun. Ainakin äsken, kun mä yritin varata aikaa. Yritin varata aikaa isälle. Omalle isälle. Mutta eipä. Eipä sitten onnistunut. No. Rokotukseen. Sanotaan nyt suoraan. Niin. Niin. Niin ja. Nyt suora. Enempää. No, näin. Niin. Mutta. Niin. Mutta. Niin, että ei se. Käsketään varata aika, lukee lehdessä, tai tässä netissä tavallaan. Niin. Joo. Aika varataan. Terveyspalvelu sähköisestä ajanvarauksesta. Kun sä menet sinne sivulle, niin mitä sä sen tilaa, kun täällä on ilmoitettu. Ei ole yhtään aikaa. Siinäpä se on, että tällaista tämä nyt sitten on. Eli ei voi tilata aikaa. Niin. Tällaistähän nämä nyt, että kaikki menee nyt, mikä menee, kaikki ajat. Toivottavasti joskus sitten. Voi voi, no se siitä. Uusia rokotusaikoja lisätään sitä mukaan, kun uusia rokotoeriä saadaan. Onko ne loppunut taas? Vai mitä on? En tiedä. Ei ole tietoa. Onko? Näin. Se siitä en mä nyt pääse. Muistetaan turvaväli sitten pitää. Kuva kaikki vaan muistaa sen turvaväli. Niin. Ettei. Niin se on sama homma tuossa autoilussakin.
Siinäkin on, että joskus täytyy olla turvaväli. Kun sä menet tuolla autolla, täytyy pitää turvaväli. Ja nyt se on sitten tuo sama homma kaupassa. Tällä. Se on niin kuin autoon annettiin. Pitääkö mennä sitten tää esimerkiksi, että mennään toisen perässä ihan kiinni. Autolla vaikka kanssa. Ollaan ihan peräpuskurissa kiinni. Heti kun toinen jarruttaa, niin on loksu. Se on sama homma nyt, että kaupassa on turvaväli. Kun näette, että lattiassa lukee se turvaväli. Se on sama, mutta autoon annettiin silloin aikana, että muistakaa pitää turvaväli, ettei ole ihan kenenkään takavaloissa kiinni. Niin. Mahtavaa, kaikki nuorettaa niitä autoilussa. Se on sama nyt, kun sä odotat tuo kaupassakin, niin täytyy olla se turvaväli. Muistaa, että niin kuin auto ja niin kuin se on ihan sama. Te jos se ajattaa, muistakaa se, että seisotte kaupan kanssa, olette niin kuin ajaisitte auto. Turvaväli. Muistakaa se. Ne, kun auto kun siellä autoilmassa annettiin, että täytyy olla turvaväli. Muistakaa, että se on niin kuin ajaisit autoa kaupan kassalla. Se on semmoinen turvaväli. Niin, sama homma se nyt on. Tällöin. Nyt se on sitten muistettava nyt kävelyssäkin. Et sä tuo voi mennä, että sä oot ihan kiinni toisessa, että se täytyy muistaa nyt turvaväli. Näin on asia. Näin on annettu ohjeet, niin se nyt pidetään se ohje, että ollaan turvaväli. Kun ei kertoo pääse mihinkään, että saa sen. Se on muistettava, tosiaan. Kun mä ainakin koitan pitää sen mielessä, että ja se turvaväli. Muistakaa se sitten. Tosissaan. Tällöin. Kattelen vaan niitä uutisia. Että mitä näitä täällä taas kysyä. Tällöin. Tämmöistä tämä on. Toivottavasti tämä menee ohi. Normalisoituisi kaikki. Tosiaan. Tälläin. Joo.
Niin, ja sitten mennään pientä naisasioihin. Ei kannata sitten meinaa väärään iskee. Näin on asia. Että kannattaa sitten katsoa tarkkaan se, että mihinkä sä sen isket. Tosiaan. Ei mikään väärää. Näin. Kannattaa pitää se mielessä. Ne. Tällöin. Tällä ei kannata sitä. Tällä ei. Semmosta. Tämmönen tapaus. Tällä kertaa taas. Näin. Vähän ajovarauksista asiaa oli. Näin. Hei san.